on vähän myöhässä. Laura ajoi. Ei mitään. Peli vaan, pokeri. Syliisi kaatua kaipaan. Hymysi sen saduton aikaa. En kosketusta sotella malta. Polvet multa pettävät alta. Minut saat kokonaan. Mä syliisi matkani teen. Yeah. Sydämeni osumansa nuoli on amorin viinistä kai. Syvälle se upposi niin, aivan kuin jäädäkseni jäksikin. Iskusta sen mä vavahtelen, vaikka se sattuu, mä vaikeroin en. Vaikeroin en. Tää Ruho. Moi, Laura. Tää seuraavan Poju. Terve, Laura. Moi, mä oon Poju. Tää viimeinen on Timo. Moi, Laura. Moi. Moi. Haluatko joku loput? Siis. Mitä me nyt tehdään sitten? No, ootteko te kertonut sille, mistä jutussa on kyse? No, vähempi. Tää meillä on ollut semmonen Eli ette pikkuhiljaa. puhunut koko hommasta yhtään mitään. Niin, voikaan se niinkin sanoa. Hyvä. Juokse kahvia? Joo. Paljon maitoa, 2 sokeria. Kaksi mä haken sitä tänne. Et. Ruho, älä tuijota. Oikeesti, kunnolla. Huomenta. Ei oo mitään hätää, mä toin sinulle kahvia. Mä oon Laura noitten poikien kaveri. Saara. Terve, Saara. Sydämeni osuma sai, nuolihan amorin viinistä kai. Ja nyt hei, kato sitä mukavaa. Syvälle se upposi niin, aivan kun jäädäkseni jäksikin. No ja vähän hyvä. Iskusta sen, Ja sit hei, liiku vähän mukana. eli maailmassa hae järkymän mukumassa. Mutta ootapa vain. Jee, hyvä. Sydämeni